Moro! Mun kesäloma alkoi nytten ja mä en tiedä vielä tarkalleen, että mitä kaikkea mä haluan tehdä tän kesäloman aikana. Eli siksi mä tein sen listan, missä on 10 tällaista juttua, mitä mä haluaisin tehdä tän kesäloman aikana. Numero 1. Olisi tosi kiva lähteä kaveriporukalla jonnekin saarelle tai ihan vaan metsään telttailemaan. Sit söis hyvin paljon uintia, auringonottoa, grillausta, sitten musiikkia. Tällainen ihan peruspäivä on. 2. Festarit. Mä haluaisin käydä niin monella festarilla kuin mahdollista tänä kesänä, mutta kaikkiin ei voi mennä, niin se on vähän hankalaa. Mut mulla onkin liput siihen Weekend-festivaaliin, niin siellä sitten. Numero 3 tällä listalla on, että kävis jossain paikassa, missä en ole käynyt aikaisemmin. Eli mä en oo hirveästi reissua niinku ympäri Suomea muuta kuin näissä isoissa kaupungeissa. Niin olisi kiva nähdä jotain niinku vähän pienempää kylää tai kaupunkia. Ja olisi siellä pari päivää, niin tutustuisi vähän siihen ympäristöön myös. Numero 4. Bungee-hyppy. Mä en tiedä uskallanko hyppää jostain 150 metristä, mutta jostain vähän niinku matalemmasta olisi jees. Että ehkä ei 150 metriä, mutta niinku alle 100 metriä, niin se olisi tosi kiva. 5. Mä haluan tutustua tänä kesänä uusiin ihmisiin, en tiedä vielä kehen mä haluan tutustua, mutta se jää sit nähtäväksi. Numero 6. Mä haluaisin että tästä kesästä tulisi tällainen terveellisempi kesä. Eli että mä urheilisin niin paljon kuin mahdollista ja sitten että mä söisin niin vähän karkkia ja roskaruokaa kuin mahdollista, mutta totta kai mä tuun syömään jätskiä ja juomaan limua kesällä, mutta ei niin paljon. Numero 7. Ihan perus rantapäivä kavereitten kanssa. Rantalenttistä, paljon uimista, auringonottoa, hyvää musiikkia ja hyvää ruokaa. Ihan perus chillipäivä vaan. 8 on vähän outo. Tän voisi tehdä ihan milloin vaan. Mut se olisi se, että mä olisin ilman tätä. Niinku pari päivää vaan ilman puhelinta ja somea. Et kyllä mä varmaan pystyn siihen. Toka vika juttu täällä listalla on se, että lähtis kaverin kanssa kuvausreissulle. Eli ihan random junalla vaan jonnekin. Otetaan teltat mukaan ja makupussit. Kamerat mukaan, sit vaan luontoon, ottaa paljon valokuvia. Koska mä tykkään ottaa valokuvia niinku etenkin luonnossa, niin joo. Se olisi tosi kiva elämys myös. Numero 10. Se on tyhjä, koska te saatte keksiä mulle jotain tekemistä. Niin keksitään mulle joku juttu, mitä te haluatte, että mä teen kesän aikana. Niin mä yritän tehdä sen sitten. Laittakaa tonne kommentteihin jotain tai sit mun Instagramiin jotain, niin kyllä se siitä. Okei, siinä oli kaikki. Jos tykkäsit videosta, niin paina peukkuu ylös ja muista tilaa kanavaani. Jos haluat katsoa mun sosiaaliset mediat, niin ne löytyy tuolta kuvauksesta tuolta alhaalta. Ja joo, toivottavasti sulla on yhtä hyvä kesäloma tulossa kuin mulla. Ja nähdään ensi videossa. Moikka!